Ja tervetuloa kaikille uuden videon pariin, Soratan 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-24 Driver Career. Tänään meillä luvassa kauden kruunun jalokivi, eli Monacon Monte Carlon Grand Prix, ja kuten nähdään, niin edelleen mennään Ferrarin kanssa tällä listalla todella korkealla, verrattuna muita, että toi niin meidän tällainen advance tällä hetkellä on aika ylivoimasta, mutta toivottavasti sitten myös näkyy tuloksia. Tässä näette MM-sarjan tällä hetkellä, Oscar Piastri johtaa Leclerkin vastaan 2 pisteellä, Russell on sitten 17 pisteen päässä, se on sitten niinku Russellista, Norriksen on tommonen vähän pienempi ero taas. Me ollaan tosi kaukana siellä 9, mutta toivottavasti tästä lähtien me voitais vähän ruveta saamaan noita sijoituksia parempaan suuntaan, mutta aika jo alkaa Monakossa. Mä voin heti tähän alkuun sanoa, että nyt kun on totuttu vähän ajamaan tuota Devilsia ja Equal-autoilla, niin voin sanoa, että tää kääntyminen tällä Realistic McLarenilla oli vähän erilaisempaa. Kuten nähdään, niin oikein nämä jotkut mutkat ei mulla oikein onnistu, miten ehkä ennen ja normaalisti meniskin, mutta toi on nyt vähän paha, kun ajetaan Equal ja Driver Carrieria aika aktiivisesti, niin se totta kai vähän vaikeuttaa tässä näitä asioita, mutta toivottavasti ei nyt ainakaan vaikuttaisi kauhean paljon meidän ajamiseen, kuten nähdään, vähän osataan jopa seinään tossa, mikä ei ole hyvä juttu, ja meidän ensimmäinen kierros sitten on. Kyllä se parempi oli, mitä tossa meidän tavoitteena oli, että P11 ei mikään hyvä, mutta se on kuitenkin ihan mukava aloitus tälle viikonlopulle. Päästään jatkoon, ja se nyt se tärkein homma on. Norris kuitenkin 70 meikäläistä nopeammin, joten paljon on parannettava, mutta toki me tehtiin myös paljon virheitä kierroksen aikana, joten sen kanssa ei mitään ongelmia. Tippuissa siellä sitten on Sauberit, Purcell, Hulkenberg ja Berman. Q2:n alkuun tässä näytetään suoraan meille, että hei, vesisade on mahdollista, mutta me nähdään suoraan säästä, että eihän siellä ole vettä, mutta kyllä mä silti halusin ottaa vaan mennä heti tähän alkuun radalle, koska meillä on aikaisemmin käynyt niin, että tuommoista vaikka se näyttää, niin silti mennään niin kuin session loppu ja sen jälkeen ei olla saatu enää hyvää aikaa, koska vettä onkin ollut radalla, niin nyt otettiin vaan varman päällä ja mentiin heti radalle. Nähdään suoraan 11 minuuttia jäljellä. Meidän ensimmäinen kierros on 07.8 ja se on tällä hetkellä P8, mutta kuten nähdään, niin ketään ei ole enää menossa radalle. Okei, on siellä muutama, mutta siellä vissiin oli alkanut vesisade ja me päästään jatkoon. Hyvä juttu. Lewis Hamilton tippuu. Hän on 13 aikajoissa. Toi on iso pettymys Hamiltonille. Frederik Vesti Q2 nopea, joten onko tästä, alkaako tästä Frederik Vestikin aikakausi Formula 1:ssä? Totta kai hän on F2-kuljettaja näin, ja taas muuten nähdään vesisadetta, näytettiin tuossa grafiikassa. Nyt näyttää vähän enemmän siltä, että sataisi vettä, ja kun me päästään kierrokselle, me nähdään suoraan, että kyllä täällä vähän vesisadetta näkyy halo turvakaaressa ja meidän autossa muutenkin. Toi on vähän ikävä, toivottavasti toi nyt ei paljon vaikuttaa meidän kierrokseen. Toki ei tuo vesisade vielä mitään suurta ole, mikä on niinku totta kai hyvä puoli, mutta mennään sitten katsomaan vaan, että kyllä ainakin kartan mukaan ykkössektori on ollut meillä purppura, joten ainakin hyvä aloitus on ollut kierrokselle. Nyt sitten vaan kakkossektori, jos muuten saadaan onnistumaan hyvin, niin voi olla tyytyväinen. Carlos Sainz vetää ainakin nopeimman kierroksen tuohon, mä nyt en nähnyt mikä se oli, mutta 07.5 on Max Verstappenin aika, joten saa nähdä, miten paljon tulee vaikuttamaan, ja kakkossektori, niin ollaan Vestiä sekunti nopeampi, joten tosi hyvä aloitus meillä tälle kierrokselle, ja tai ei enää voi sanoa aloitus, vaan niin kuin tosi hyvä kakkossektori meiltä. Nyt sitten vaan raskaas ja viimeinen mutka, kun saadaan onnistumaan erittäin hyvin, niin voidaan sanoa, että nyt on hyvä kierros tulossa. Vähän on ulos tulossa ongelmia, mutta se tulee riittämään ainakin Frederik Vestin eteen ja on myös tällä hetkellä nopein. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. The Flying Finn lines up on pole position, and it's Charles Leclerc in P2. Moving on to the rest of the grid, we have Norris, Oscar Piastri, Sainz, Russell, Verstappen, Vesti, Perez, Stroll, Albon, Gasly, Hamilton, Magnussen, Ocon, Tsunoda, Teo Porcher, Hülkenberg, Behrmann, and Zhou Guan Yu. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Down to the track. Kilpailustrategia jälleen kerran medium hard, ei mitään yllätyksiä sen suhteen, kierroksella 17 tarkoitus hakea noi hardit sitten. Toivottavasti meidän rengaslämmöt tulee olemaan tänään hyvät. Mä itse asiassa voisin nostaa vähän näitä paineita ihan vaan siitä syystä, että, tai se ei edes vähän, vaan nostetaan aika paljonkin. Ihan vaan, että ei tuu sitä ongelmaa, että hei, rupeaa renkaat ylikuumentumaan. Koska mä en jaksa sitä todellakaan niillä mediumeilla, mutta Verstappen oli saanut lähtöjuuturangaistuksia, se on aika mielenkiintoinen juttu. Parastaan tässä on se, että me lähdetään eturiviltä ja paalupaikalta, Norris heti kolmantena. Ideaali tilanne olisi, että Norris voisi heti haastaa Leclerkia tässä startissa, mutta mennään katsoa, kuka meillä kilpailussa käy. Meidän startti, se on ihan hyvä, se on ihan ok, me pystytään pitämään vielä
Leclerc siellä ulkopuolella ja kyllä noustaan, tai ei oikeastaan nousta, pystytään pitämään tämä meidän paalupaikka myös tässä myös heti startissa, niin toi oli tosi tärkeä, koska tuossa nähtiin, että Leclerc lähti viivalta paremmin, mutta sitten on mulla ajolinjat jotenkin tosi sekaisin. Leclerc lähti viivalta paremmin, mutta me saatiin vielä toi sisäpuoli tuohon ykkösmutkaan, niin totta kai helpottaa meitä pitämään tota Leclerciä meidän takana, mutta kuten me tiedetään Monaco, tuskin täällä paljon mitään ihmeellisyyksiä tapahtuu, keltaista lippua on, mutta se on vaan, koska porukka ajaa niin hitaasti, niin nyt sitten vaan katsotaan, mitä tässä kilpailussa käy. Voi olla, että seuraava klippi, mitä näette, niin on sitä, kun me mennään varikolle. Se kirjaimesti, kun täällä ei oikeasti ikinä tapahdu mitään. Yli 10 kierrosta on ajettu. Jotenkin musta tuntuu, että en mä tiedä, vaikuttaako se siihen, että nyt kun on vasta ajettu se Devilsin kisa, niin onko tää, jotenkin tää McLaren tuntuu jotenkin tosi oudolta ajaa, niinku oikeesti. Et en mä tiedä, kun nyt on tottunut niihin Equal-autoihin jonkin verran, niin onko ne vaan niin eri vai mikä tää on, koska niin, tää auto tuntuu kääntyvän tosi huonosti koko ajan ja kaikkea tämmöstä. Jotenkin mä en tykkää yhtään mitä tää. Toki me ollaan saatu viime aikoina niin paljon päivityksiäkin tähän autoon, että tää auto voi olla sen takia vaan semmonen, tiettäkö, ei oo stabiili. Et kaikki, ei voi olla, että onko meillä niinku takasiipeä laitettu päivityksiä enemmän kuin etusiipe, tai niinku mikä se on. Niinku takasiipeä onko laitettu enemmän aerodynamiikkapäivityksiä kuin etusiipeen. Niin voiko se sitten pikkusen vaikuttaa, mutta kuten kartassa nähdään, niin me täällä vitsi kolmesta ollaan menty aika mukavasti karkuun muita, että kyllä tässä näkee suoraan, että Ferrari ja McLaren on tällä hetkellä ne ylivoimaiset autot tällä radalla ja tässä sarjassa, niin se on vähän ikävämpi homma, mutta joo, nämä kaksi vikamutkaa varsinkin tosi hirveä ajat. Meille ilmeisesti on myös tullut, mä en ole varma, onko meille siipidamakea tullut, mutta ainakin äsken joku sanoi, että minor front wing damake, mikä on sitten vähän, ei kivempi homma, mutta tää kääntyminen on ollut ennen sitäkin jo niin rasittavaa käytännössä. Nyt yrittää Leclerc hakea tuosta ohitusyritystä, mutta ei onneksi pääse, vaikka pieni ajovirhe siinä tehtiinkin. Kilpailun ensimmäinen keltainen lippu radalla. Se on Kick Sauberi, Jogan Yu tai Yuki Tsunoda. On todennäköisesti keskeyttää, eikä mitään. Joo, kyllä se pysähtyy. Jogan Yu on ensimmäinen keskeyttä tässä kilpailussa. Tämä ei aiheuta mitään radalle valitettavasti, joka sitten on ikävämpi homma, mutta siellä on itse asiassa myös Leclercille tapahtunut jotain. Leclercille on muuten oikeasti tapahtunut jotain. Onko se pyörähtänyt? Se nimittäin on tapahtunut suoraan meidän takana sitten. Siellä on edelleen keltaista lippua. Jännä, että ei saa. Leclerc on diskualifajattu. Okei. Jännä, että oikeasti ei saada turva-autoa tai mitään. Et peli antaa mieluummin diskauksen tosta kuin mitään niinku. Oi voi. Let Lando Norris pass you on track by lap 20. Ikävä tehtävä, mutta me mennään tällä kierroksella varikolle. Voi olla, että me saadaan undercutattu sen kautta sitten Lando Norris uudestaan, niin se on ihan mahdollisesti mukavakin homma, mutta no okei, onhan toi Norris ollut mua tällä kerralla paljon parempi, että sinänsä joo, ymmärrän ton, että annetaan mieluummin Norrisille parempi tilanne, mutta me mennään tosiaan nyt tällä kierroksella varikolle hakemaan haarit. Toivottavasti, että saadaan hyvä stoppi, ja toivottavasti ei jää minkään pahaan paikkaan tonne vitsi radalla, koska jos me jäädään johonkin oikeasti ikävään paikkaan, niin sit me voidaan olla niinku loppukilpailunkin kannalta isoissa ongelmissa. Onneksi meillä nyt ainakin taakse on tota pientä hajurakoa, nyt ei saada muuten ihan täydellistä stoppia. Toi tulee hidastaa muuten toi Aston Martini myös tässä. Eiku päästään just eteen. Okei, toi oli hyvä. Toi oli tosi hyvä. En tiedä, jotenkin tää auto, koska tää auto kun on niin jotenkin huono ajettava täällä Monacossa, niin mun peukalo rupeaa sattua ihan sikana tällä hetkellä. Siihen Albonin taakse oikein aika mukavasti. Hyvä ulostulo, ei mitään ongelmia ja päästä jatkamaan matkaa. Norris on varikolla, mutta myös olisi, että Albonillahan vitsi haarit. Albonilla onhan, me päästään Norrisin eteen ja Albon johtaa, kuulkaa, Monacon Grand Prix, mutta koska hänellä on haarit, niin hän nyt on hidastanut mua tässä pikkusen. Ei oikein semmonen asia, mitä olisin halunnut nähdä Purscherkin viidentenä. Hienoa nähdä, että Williamsit korkealla, mutta oispa tää nyt siitä ihan, että heidän auto olisi hyvä, eikä sitä, että he ei ole vielä varikolla käynyt. He tulee tippumaan tosi kauas, se on varma, mutta tää Alboni. Tää olisi niin iso juttu, jos me päästään Albonin ohi nopeasti, niin hän pystyisi hidastamaan Norrista varmaan vaikka kuinka paljon. Nyt me ollaan yllättävän lähellä. Meillä menee vähän liian leveällä linjalla tää. Melkein päästään siihen rinnalle, mutta tästä hyvä ulostulo, se me saadaan. Sisäpuolelle myöhäinen jarrutus ja upea ohitus. Auto kääntyy tosi hyvin. Jätetään Albonille se tila sinne ja noustaan upeasti Albonin eteen tässä kilpailussa. Nyt sitten karkuun ja nostamaan Norrista vastaan toi ero isoksi. Todella isoksi, jos vaan mahdollista.
Okei, Albon on mennyt varikolle. Albon sai annettu mun ja Norrisin väliin tommonen 5 sekunnin ero. Siinä on kyllä Sainzkin ihan Norrisis kiinni, mutta musta tuntuu kyllä, että ei me pitkä, niin ne saa mut kiinni. Nää siis oikeesti nää mun... Tää auto ei tunnu hyvältä ajaa, kuten nähdään, niin ulostuloissa isoja ongelmia, kääntyvyydessä isoja ongelmia. Ihan hirveä auto tällä hetkellä ajaa täällä Monakossa tämä. Ja vielä pitäisi kuitenkin jaksaa mitä 17 kierrosta, niin ihan suoraan sanottuna perseestä. Ai ja, että Russell on sitten kilpailun toinen keskeyttäjä Mercedeksellä. Sauber ja Mercedes keskeyttää täällä. Russellkin taitaa edelleen olla M-sarjan toisena, niin toi on hänelle iso takaisku tässä vaiheessa kautta, mutta meille tuli tehtävät vältä siipirikkomista ja Norrishan tossa meidän takana on, et ei se niinku... Nopeasti Norris pääsi meidän tohon taakse ja ton Russellin keskeytyksen myötä Piastri nousi neljänneksi ja Frederik Westin muun muassa viidenneksi. Se on kyllä aika niinku hyvä kilpailu Westiltä tulossa ja keltaista lippaa tosiaan täällä, siellä se Russellin Mercedes oikein on. Viimeinen kierros tätä kilpailua, se on lähtenyt käyntiin. Ja tässä kilpailussa, kuten sanoin, siellä nyt se oli se pari keskeytystä, Leclerkin pyörähdys, mitä ilmeisemmin tämmöiset, niin ei ole muuta tässä tapahtunutkaan. Sen jälkeen kun Norris on ollut tuossa meidän takana, niin ei se ole päässyt haastamaan meitä. Mutta kyllähän tämä kelpaa meille. Paalupaikasta voitto, niin se on nyt totta kai hyvä. Saatiin tehty se, mihin Imolassa ei pystytty. Ja täällä sitten Monakossa se on aina totta kai spesiaali saada kilpailun voitto, niin kyllähän tuo kelpaa, ja McLarenille todella isot pisteet, maksimipisteet McLaren pitää vaan pystyy saamaan, niin toi mua kiinnostaa nää sitten Constructor Standingissa, miten paljon nousta mahdollisesti ylöspäin, vähän menee pitkäksi tää mutka, mutta ja sillä mitään väliä enää tässä vaiheessa on. Sainzkin jäi loppujen lopuksi meistä 6 sekuntia, Sainz ja Piastri välillä sitten joku 10 sekuntia eroa, että kyllä siellä niinku porukka jäi tosi kauas, mutta meillä vielä 2 viimeistä mutkaa, sen jälkeen on kausi nelosen Monacon GP ajettu. Ai että, hirveä oli tää auto tänään, mutta sentään voiton toi meille. Se on, mihin voi olla tyytyväisiä. P1, now we can fun fight. Tää on niinku Imola ollut meille semmonen käännekohta tällä kaudella. Toivottavasti oikeesti loppukausi voidaan taistella isostikin kilpailun voitoista, podiumeista. Ois todella iso juttu kauden kannalta. Ja Carlos Sainz on driver of the day. Hän tainnut varmaan nousta joku 2-3 sijoitusta. Ainakin mun oma veikkaus. Mut joo, tosi niinku jännä kilpailu siitä, että niinku toi auto oli niin huonon tuntunut, että mulla on jotenkin niinku peukalot on tällä hetkellä tosi juntturassa. Mä en tiedä minkä takia, mutta McLaren tosiaan hyvät pisteet, Astonkin ottaa hyvät pisteet ja Frederik Westi viidenneksi siellä sitten on vielä, no Stroll ja Gasly saa RBlle jälleen kerran pistetä, niin heille erittäin iso juttu on se. Kilpailun keskittäneet sitten on tosiaan Russell, Joe ja Charles Leclerc. Standingit näyttää täältä, eli Piastri johtaa, Leclerc 14 pisteen päässä ja Norris myös 14 pisteen päässä, joten isoja juttuja. Me päästään ohittamaan ainakin Westiä. Hamilton noustaan 8:nneksi, joka sitten on myös hyvä juttu. Constructoreissa niin ollaan vaan 18 pisteen päässä Aston Martinista, joten tää alkaa näyttämään oikeasti jopa aika kivan näköiseltä, mutta sen verran vähän tästä varmaan tuli videolle jääty tästä Monacon GP:stä, niin eiköhän me vedä tähän samaan jaksoon vielä sitten Kanadan GP:kin. Monaco Grand Prixsta voitto, siitä voi olla todella tyytyväisiä, nähdään suoraan näistä statseistakin, että tosi hyvä kilpailuhan meillä on oltu, vaikka ei niin kuin tapahtumarikas välttämättä ollut, mutta statsit kaikki menee vihreälle, meidän rating nousee numerolla 90, joten voin olla erittäin tyytyväisiä sen johdosta. Recognition meidän tallissa, niin se on edelleen Norriksen hyväksi aika hyvä, mutta kuten nähdään, niin meille tulee tämmönen mukava grafiikkakin, hei, juhlitaan sitä, että olet 90 rating, ja tää on kyllä, onhan se niin kuin totta kai ihan siisti juttu, tää karjeri aloitettiin, mitä oltiin, kun me 68 rating. Vaan 65, en mä nyt muista tarkalleen mikä se oli, mutta päivityksiä saadaan tähän viikon loppuun aika mukavasti, kuten tiedätte edelleen meillä on toi Endless Resources juttu, niin näkyy suoraan, että niinku päivityksiä kyllä saa autoon, mutta sit päästään aika-ajoihin Kanadassa, eli Kanadan ratana tosi erilainen, mikä niinku Monaco, tiedetään suoraan, että suoria on täällä tosi paljon ja tälleen, mutta silti niin tää auto tuntui paremmalta, tää kääntyi täällä paljon kivemmin ja oli silleen niinku oikeesti, vaikka oli reilusti matalemmat siivet kuin mitä tuolla Monakossa, mutta tää auto vaan tuntui kääntyvän paljon paremmin täällä. Mä en tiedä mistä se sitten johtuu, mutta saa nähdä minkälainen meidän ensimmäinen kierros tulee olemaan vertailussa. Meillä kuitenkin on Pierre Gasly 107.6 on nyt sitten Magnussenin aikat, siellä nyt koko ajan porukkaa parantelee ja tää meidän championship, mikä chicane tässä lopussa, niin menee tosi hyvin. Siis tässä pelissä toi on oikeasti jopa ohjaimellakin ajettava, mikä on niin kuin tosi iso plussa.
niin kuin jos jotain niin kuin positiivista haluaa etsiä tästä pelistä, niin mutkat, mitkä oli vaikka edellispelissä vielä tosi vaikeita ajaa niin kuin ohjaimella, on tässä pelissä oikeasti ihan mahdollistakin ajaa. Mutta Leclerc on kärjessä, me jäähän melkein sekunti Leclerkin ajasta, joten kyllä niin kuin paljon pitäisi saada parannettua, jos halutaan oikeasti olla tuolla kärkikamppailussa mukana, mutta saa nähdä. Q2 kuitenkin nähdään suoraan, että jälleen kerran nyt ei ehkä yhtä hyvä toi meidän viimeinen shikani, että vähän käydään siellä seinässäkin osumassa, niin ei ole ideaali, mutta 07.2 on meidän kierros, ja kuten nähdään taas suoraan, me tultiin tähän alkuun kierrokselle, koska siellä taas luvattiin, että hei, lopussa saattaa tullakin vettä, ja kuten nähdään, siellä vähän sataakin vettä. Kukaan ei mennyt enää parantamaan kierroksia, vaan Leclerc jälleen kerran kärjessä. Max Verstappen tällä kertaa tippuu Q2, että mitä täällä tapahtuu? Monakossa Hamilton, nyt Max Verstappen. Nyt on niinku tosi paljon tapahtuu tommosia yksittäisiä, niinku kuljettaja, ketkä tippuu. Mut sit päästään Q3, nähdään suoraan, että vesisade se on yltynyt isoksi, että full wet keli, ja nyt sitten päästään kamppailemaan siitä, että pystytäänkö me hakemaan full weteillä paalupaikka. Kauhean usein kuitenkin full wettiä ei päästä käyttämään tässä pelissä tai sarjassa oikeastaan, niin tää on ihan mielenkiintoista päästä katsomaan, mitä me saadaan aikaan. Jarrutukset pitää tehdä niin paljon aikaisemmin, mitä normaalisti niinku tällä radalla. Ja näin, mutta hyvä ulostulo siitä, meillä on ERS ladattavana vielä vaikka kuinka paljon. Nyt sit pitää toivoa, että meidän full weteillä onnistuu toi viimeinen shikani sitten pikkusen paremmin kuin mitä Q2:ssa. Vertailussahan meillä on Russellin 18.2, joten kyllä mä veikkaan, että Russellin ajan alle voi jopa päästäkin. Ja ihan ok menee toi shikani, nyt ei ainakaan johuta tuon nurmikolle, mikä totta kai on kivempi asia, mutta meidän kierrossa tulee olemaan 17.8, joten kyllä me Russellin ajan alle päästään, mutta meidän lopullinen sijoitus tulee olemaan P3, joten me saadaan erittäin mielenkiintoinen Kanadan Grand Prix tästä edestä. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Lando Norris will lead us away from pole position. Charles Leclerc alongside. Considering the rest of the grid we have, the Flying Finn, Hamilton, Vesti, Oscar Piastri, Russell, Sainz, Gasly, Perez, Stroll, Verstappen, Joe, Behrmann, Hülkenberg, Albon, Ocon, Teo Pourchaire, Tsunoda, and Kevin Magnussen fills the last spot on the grid. Which of these talented drivers will come out on top today? Sija kolmonen meillä aika ajoissa. Todella tyytyväinen voi olla siihen, toki ero Norriksen oli näköjään aika korkea, mikä oli vähän valitettavampi asia, mutta kattokaapas tätä. Peli ehdottaa meille eka haardeja, sitten vasta mediumille. Että en tiedä, vaikuttaako toi pieni vesisateen mahdollisuus tuolla miten paljon, mutta jos siellä tulee vettä, niin kyllä se haardella nyt ihan parempi on vaan vetää sinne vesisateeseen asti, mutta lähtöjuurea järjestys muuten, niin tosiaan me ollaan ainoita McLaren, jotka vetää haardella. Okei, kokeillaan vähän erilaisempaa strategiaa. Toivottavasti saadaan ainakin heti lähdössä ohitettu vaikka toi Leclerc, niin päästään sitten McLarenien kesken niin vaan karkuun. Hardeissa nyt on se miinuspuoli vaan, että tää startti voi olla vähän vaikeampi, mutta katsotaan miten me saadaan se. Valot sammuu tosi nopeasti ja meidän startti on tosi huono, nähdään suoraan, että ei kyllä lähdetty niinku linjalta paljon minnekään, mutta kyllä me Ferrarin rinnalle vielä päästään ja hän jättää meille pienen tilan siihen, mutta varovasti vaan leveämpi linja täältä aikaisemmin kaasulle. Ei ihan päästä, vähän wigglailee toi meidän ulostulo, mutta tää Vesti on nimittäin siinä vähän paha, että hän voi nimittäin paljonkin hidastella tässä meitä, jos me ei nopeasti päästä ohi, koska toi F2-kuljettaja, niin ei hänen statsit ei mitään kauhean hyviä vielä oo, valitettavasti. Mutta katsotaan nyt, pystytäänkö me haastamaan häntä, koska meidän nää siivet on matalat jopa verrattuna, miten musta tuntuu aitava. Näyttää sitä, että Leclerc ainakin siellä lähtee haastamaan Norrista viimeiseen mutkaan, joten toi tulee olemaan mielenkiintoinen. Kyllä, Norris on tippunut yhden sijoituksen ja siellä käydään kovaa kamppailua, joten nyt sitten oikeasti mua kiinnostaa nähdä tää suora vauhti. Tää on nimittäin tosi tärkeä täällä Kanadassa loppujen lopuksi, mutta haarit, me pelataan pitkän kaavan kautta tää kilpailu, niin katsotaan nyt sitten, että miten paljon meillä tää vauhtia sitten loppujen lopuksi löytyy täällä. Ocon on ensimmäinen keskeyttää tässä kilpailussa, se tapahtuu aika nopeasti. Keltaisen lipun se aiheuttaa radalle kyllä, mutta ei tullut mitään niinku, en mä sitä vaan kattonut karttaa tarpeeksi. Taitaa kuitenkin olla ihan teknisiin vikoihin. Vaikka toi näyttää vähän semmoiset paikat, sieltä saattaisi olla ehkä niinku jopa ajettukin seinään tai pyörähdetty, mutta kyllä se taitaa olla siellä niinku sisämutkan sisäpuolella vaan siellä pienessä raossa. Pikkonen track limitti tohon, mutta varoitusta me ei sitä onneksi saada. Vesti lähtee haastamaan Hamiltonia, ainakin hetken näytti siltä, mutta
ihan ei vielä tässä pysty toteuttamaan sitä, mutta tää meillä, vitsi, tää meidän ulostulo tossa tulee. En mä tiedä, näettekö miten se tuonne niinku liikahtaa tossa kiihdytyksessä toi meidän auto. Tuo on vähän ikävä. Keltaista lippua nyt lähtee. Lähtekö Vesti haastamaan keltaisen lipun alueella? Kyllä se lähtee. Ei se näköjään noihin vaikuta ne keltaiset liput. Ei sitä minnekään. Siellä se Oconin auto on. Tosi ihmeellinen paikka. Hyvä kun radio selittää meille, että hei, Hamilton edessä. Mutta tehtäväksi annetaan niinku overtake Vesti before lap 11. No, kyllä toi pitäisi olla ihan tehtävissä, mutta pitäisi nyt päästä Hamiltoniin ihan mahdollisimman nopeasti. Aika hyvä mutka saatiin tosta, mutta samaan aikaan tehdään sitten iso ajovirhe ja nyt ei saa mennä tästä DRS:stä siihen. Menee nimittäin aika lähelle sen suhteen. Nyt joudutaan kyllä käyttää paljon ERS:ää tällä suoralla, jos halutaan saada vielä jollain tasolla toi ero takas siihen, mitä se oli ennen tota virhettä. Okei, nyt Hamilton ei saa DRS:ää kenestäkään, niin nyt on meidän mahdollisuus tällä seuraavalla suoralla. Hyvä ulostulo siitä. Imuapu ja nyt vihdoin Hamiltonin ohi tästä ja hyvin ohitetta ja jarrutetta vielä paljon myöhemmin kuin hän ja noustaan kilpailussa takas sijoitukselle 4. Nyt sitten Frederik Vesti, meillä on 2 kierrosta aikaa päästä hänen ohi. Me ei tällä hetkellä olla DRS-etäisyydellä, joten nyt tarvitaan sitä hyvä ykkössektori meiltä. Keltainen lippu. Kumpi se on? Kumpi se on? Se on meidän edellä. Se on... Oh! Se on Charles Leclerc! Charles Leclerc, toinen keskeyttäjä tässä kilpailussa. Ai että. Norris toki jääty tai hidastui tuossa tosi paljon, että tää on nyt ikävä, kun just kun ollaan päästy tähän Vestin lähellä, että saatais DRS häntä vastaan, niin sit totta kai tulee toi, että Leclerc hidasti tosi paljon Norrisia, mutta toivottavasti tää meidän DRS ja ERS, nyt meidän on pakko käyttää niin paljon ERS kuin mahdollista, me päästään ulkopuolelle. Mikä late breaking? Herranen aika, mikä late breaking. Wow. Ihan vaan ton niinku jarruttamisen takia varmaan yksi mun parhaimpia ohituksia vähän aikaan tässä pelissä. Ja kyllä se Vesti pääsee heti haastamaan meitä, toi liian lähellä vaan oli meitä. Mutta nyt kyllä hidastaa meitä sitten taas tosi paljon. Tossakin nyt vaan, että Ocon ja Leclerc keskeytti näin aikaisessa vaiheessa kilpailua, niin toi vaan tarkoittaa sitä, että eihän tässä kilpailussa enää mitään tule tapahtuu. Korkeintaan joku ehkä tekee lukkojarrutuksen tai pyörähtää. Mutta tuskin siitä niin enää mitään sen erikoisempaa tapahdu. Yksi mistä mä oon tosi yllättynyt, niin vitsi, melkein 14 kierrosta ajattu tätä kilpailua ja meidän takarenkaat just maksimissaan toi 14% kulunut. Että semmonen takarenkat niinku prosentti per kierros. Niin onko muuten oikeesti niinku... Näillähän pystyis ajaa vaikka koko kilpailu näillä renkailla, mutta kun se mandatory pitstoppi on tehtävä, niin se vähän vaikeuttaa meidän asioita. No, päästiin Vesti ohi, saattiin jopa heti melkein tommonen vähän yli sekunnin ero, joten tästä voi olla, että tässä nyt alkaa vaan, että ajellaan vaan ja odotellaan, että jos tässä jotain nyt yhtäkkiä tapahtuisikin. Oh no. Norris menee varikolle. Tuo ei voi olla hyvä juttu. Okei, nyt se alkaa näyttää tosi epätodennäköiseltä, että jopa vesisade tulee, joten voi olla, että ehkä toi olikin ihan hyvä, mutta kyllä mä tässä vielä ajelen kierroksia ihan muuten vaan, koska se voi muuttua vielä ihan hyvin, että siihen tulee, että hei, yhtäkkiä 5 minuuttia enää, niin vettä rupeaa satamaan. Mutta mä pistän ainakin, jos vettä ei tuu, niin mä menen hakemaan sitten softit. Mutta sekin pitää tehdä niin, että meillä olisi sitten aikaa yrittää saada vielä mahdollisesti Norris kiinni. Norris on saanut meidät jo kiinni, että hänen toi stoppi on ollut, tai noin mediumit on ollut todella hyvät renkaat, kun sitten taas niinku Vestiä noin, niin ei ne paljon ole meitä kiinni saanut. On ne kiinni ottanut, mutta ei paljon. Kierros on 28. Meidän vesisadetilanne on minkä näköinen. Edelleen kuivankelirenkaat on paremmat. Ajetaan vielä yksi kierros. Katsotaan, että jos se vesisade alkaa. Toki siinä voi olla se, että vaikka se vesisade alkaisi, niin ei mennä enää intereille. Mutta siinä voi olla toki sekin. On tässä kierroksia jäljellä kuitenkin monta. Et onhan meillä monestikin ollut niin, että se vesisade, se ei vaan, se tulee kierroksella 32, ja se ei enää kerkeä sen takia antaa intereitä meille. Mut nyt kun on vielä kuitenkin 7 kierrosta matkaa maali, niin tässä on vielä mahdollisuuksia. Vesisade, se on alkanut, mut en epäilen isosti, että sitä ei kyllä tässä kilpailussa tarpeeksi satamaan, että tällä enää intereille mentäis. Yksi mistä mä oon kuitenkin yllättynyt, niin tää rengaskulma oikeesti. Se on ollut takarenkaalla se prosentti per kierros, suunnilleen. Toi on niinku iso yllätys, mutta joo, kyllä me mennään tällä kierroksella hakemaan sitten softit, paitsi nyt toi rupeaa kyllä koventumaan toi vesisade
katsotaan nyt ihan isosti, että mitä kannattaa tehdä. Ei valitettavasti saada internetä tässä kisassa, että mennään nyt ne hakemaan ne softit ja kertaan sitten vielä yrittää saada vaikka vikalikkeuksella fast slap, jos sitä halutaan yrittää, mutta juuri täydellisesti jaudutaan tähän ja nyt sitten äijiltä vaan hyvä stoppi. Me päästään oikeasti, menee varmaan Westin kanssa mutta aika tiukoille, että kumpi tulee olemaan edellä, mutta paremmat renkaat meillä, se on varmaa. Meillä on ongelmia myös tota varikkostopilla, joka ei tuu auttaa meitä ollenkaan. Tää on paha. Onneksi meillä nyt nää softit on niin hyvät renkaat vaan tässä vaiheessa kilpailua, että tää on niinku iso etu meille silti. Norris voittaa Kanadan GP ja tää näyttää vähän siltä, että tää matka ei tuu meille valitettavasti vaan riittämään. Meidän pitää saada jostain kummasta toi vikashikani oli ajettu niin hyvin, jos me halutaan vielä yrittää päästä Westin ohi, mutta kyllä musta tuntuu, että ei tunnu matka vaan riittävä. Kuten nähdään, niin liukasta on meilläkin ja ulostulo. No, me annettiin toi kakkossijoitus. Se olisi pitänyt käydä aikaisemmin varikolle, mutta eipä siinä niinku... Se on jännä, miten ei ikinä saada vettä näissä kisoissa, niinku oikeesti. Taaskin niin loppuun luvattiin vettä, mut sit me ei ikinä saada päästä niille niinku vesikelin renkaille, mutta Westiltä toki hyvä kilpailu, ottaa podiumin, tai onko jopa eka podiumi Ferrarilla. No, kilpailun lopuksi tulokset on tässä, top 10. No eipä siellä mitään ihmeellisyyksiä, taas on Gasly ottanut RBlle pisteitä, se on nyt totta kai RBlle aina hieno juttu, mutta... No Leclerc keskeyttää, Ocon keskeyttää, siinä ei myöskään mitään erikoisuuksia ole. Standingia mennään katsomaan, niin Norris on siirtynyt MM-sarjan kärkeen, se on hieno nähdä, Piastri toisena, Ferrari. Tässä on muuten hieno nähdä, että top 5 niin kuin autoa myös. Viidestä eri tallista top 5 kuljettajat, niin se on tosi siisti nähdä. Mekin saadaan jo hyviä pistettä siihen, että aletaan lähestymään itse tota kolmas sijoitusta täälläkin standingissa. Se on hyvä juttu. Ja konstruktoreissa McLaren siirtyy johtoon. Tää on tosi iso juttu. Ja tästä nyt on hyvä lähteä jatkamaan tätä kautta eteenpäin, kun 10 kilpailua on jäljellä. Mutta jos tykkäsit videosta, pistäkää videot tykkäystä, tilatkaa kanavasta uusia. Mennään kyllä seuraavan videon parissa. Soratakin 25. Heipä hei!